Huomenta. Huomenta kuinka? Tulehan syömään aamupalaa. Joo. Menen pukemaan. Mitähän pukisin? No niin, tämä on hyvä. Asu se. Farina. Niin. Kannattaa vaihtaa tuo pipo johonkin muuhun vaatteeseen. Selvä. Tiedätkö missä vaaleanpunainen huivi on? Ei siis tiennyt. No tuossahan se. No niin, nyt on kaunis. Lähden kouluun. Lähden kouluun. Hei hei. No niin, lähtee kouluun. Hän Sara on. Otan tämän pois. Pääsen kouluun. Tuolla. Hei. Hei. Missä Pinka on? Hän tulee kohta. Hei. Moikka Pink. Moi. Moi. Minä vaan tänne päin. Joo. Onpa sulla kamaa huppari. Mitä niin? No kauhe. Anteeksi kun mä oon myöhässä. Ei se haittaa, että hän on Saksan tunnilla. Niinpäs olinkin. Arvokkaan mitä? Toi äke on aika kiva. Se on ihan ääliö. Ääliöt tykkää sitä. Sä oot ääliö. Hyvää huomenta oppilaat. Hyvää huomenta opettaja. Nyt kertokaa, tai siis, niin, grammatiikan kirjoitus esille. Farina. Minni kiusasi minua välitunnilla. Ja Minni ja Tiara kiusasi minua. Kuka on Tiara? 6A:n Tiara. 6A:n Tiara. Selvä. Ilmoitan hänen opettajalleen. Ja Minni, sinä jäät koulun jälkeen puhutteluun. Heta sanoi koulumatkalla, että minun pitäisi viedä Tim-lenkille. Tim, sinäkö siellä? Hei Tim. Mennään ulos. Heippa! Millaista koulussa on? Ihan kiva. Ei. Nyt et kyllä puhu totta. Jokin painaa sinun niin mieltäsi. No, tänään on vähän huono päivä. No, minun pitää nyt mennä takaisin kaverilleni. Selvä.
sä sitten menit valittaa musta. No niin, kai kun sä kiusasit mua. No ehkä kun sä kiusaat. Tää muistetaan vielä. Tää kostetaan. No kostan tää vielä. Olimme 5 vuotta ystäviä. Ja nyt kaikki on tuhottu. No, turha ne tässä valitan. Seuraavana päivänä koulussa. Moikka kaverit, mä käyn opettajan luona. Selvä. Hei, mikä sinä tänne minun luokse toi? Mitä sinä sanoit Minnille? No, sanoin hänelle, että ei pilkkaa. Ja sitten sanoin Tieralle ja Minnille, kummallekin, että toiset pyytämään sinulle anteeksi. Selvä. He eivät vain ole vielä tulleet. Selvä, mutta kyllä he varmasti tulevat. Tule sanomaan, jos he tule missään vaiheessa. Farina. Niin. Anteeksi. Ei ollut tarkoitus kiusata sinua. Niin. Anteeksi eilisestä. Anteeksi myös minun puolesta. Ei se haittaa. Ollaanko ystäviä? Ollaan vaan. Niin, he kaikki 5 olivat ystäviä.